Olen huomannut viime aikoina ajatelleeni yhä useammin sitä, miten nopeasti kaikki muuttuu ympärillä. Miten asiat ja ihmiset tuntuu levottomilta. Miten maailma tuntuu epävarmalta. Ja minulle tulee tunne, että en pysty vaikuttamaan tähän. Silloin kun nämä ajatukset tuntuu liian painavilta, niin minä upotan sormet multaan. Istutan siemenen tai vartan kasvin. Teen jotakin käsilläni. Jotakin konkreettista. Ja sitten katson, miten siitä pienestä siemenestä itää kokonainen kasvi. Toin tänne testiin kasvihuoneeseen 2 harson alle muutaman tomaatin ja 1 paprikan. Viime yönä oli -1 aste pakkasta. Ja täällähän menee hyvin. Sitten tässä on vielä 1 mun varttama omena, jonka mä ajattelin tuoda kans tänne kahtoon, että lähteekö se elolle. Täällä vähän katsella säätiedotusta ja jos näyttää siltä, että ei ihan hirveitä pakkasia tule, niin mä taidan ruveta pikkuhiljaa siirtymään kaikki tänne harsojen alle. Ajattelin varttamaan viime vuonna omenoita ja tää on 1 pikkuomena tuossa, joka ainakin viime vuonna selvisi. Sen takia mä istutin sen maahan, että koska se rupesi kasvamaan jo lehteä, mutta katsotaan onko selvinnyt tästä talvesta. Tähän mä istutin ruusun. Tästä pitäisi tulla oikein semmonen kaunis tuoksuva ruusu pölyttäjille. Ja sitten mulla on tarkoituksena kerätä ruusun terälehtiä ja ainakin kuivata niitä ja kenties tehdä niistä jotain ihanaa. Kotikosmetiikkaa tai ruokaa. Kirsikkaa on ainakin lähes. Siinä on ihan valtavasti silmuja. Se on selviytynyt hyvin. Tämä se onkin hauska tarina. Tää on siis karhunvattua. Ja mä yritin 3 vuotta istuttaa karhunvattua minun pihalle eri kohtiin ja se ei ikinä lähtenyt kasvamaan. Sitten mulla meni hermot ja mä vaan nakkasin sen tänne pihan perukoille tämmöiseen oikein Terijoen salavien väliin. Tää on tosi tämmönen niinku märkäs tiukka savikkomaa. Ja se lähti kukoistamaan täällä. Ja mä oon jo parina vuotena syönyt karhunvattuja ja ne on kyllä todella hyviä. Musta herukka. Täällä käy välillä ihan valtava kuhina, kun kevään ensimmäiset kimalaiset on herännyt ja
Sen takia ei pihasta saa kannata kaikkia pajuja kaataa, koska mehiläiset on ihan innoissaan näissä pajunkukinnoissa. Ensimmäisiä ruokia, mitä pölyttäjille on keväällä. Tälleen tosi epävarmoina aikoina maailmassa kuohuu ja soditaan todella lähelläkin. Talous on epävarmaa ja kaikki on epävarmaa. Niin mä oon huomannut, että on muutamia asioita, joilla saa itsellensä paljon varmemman olon tässä elämässä. Ja yksi niistä on se, että kun oppii kasvattamaan omaa ruokaansa, edes osan siitä, niin se saa olotilan paljon varmemmaksi.